nurkkaan. Sohvalle kaadun, oon pikkuhiljaa tajunnut tän kiireen laadun. Lepään kaipasta kun härkö kankaalla maadun. Vaikkon aatto kävin duunis, bonukset ottaa, triplamassit sain, tarviks enempää valottaa. Ei uranaisen meno joulupyhiin stoppa, yksin hämmennän tätä iki omaa soppaa. Saanko toiveen esittää? Peruttaisinko joulutää? Se pruunikeissit vesittää. Siis peruttaisko joulutää? Juhlan jätkäys on mulle yhtä tuskaa. Ei kukaan huomaa, jos pikkusen puskaa. Eines ruokien kanssa en jouluna pihta. Tuoteselosteita tuskin kukaan hämärä sihta. Siivostakaan en mä kestä pätkää. Makaan sohvalla ja vedän minttu sähkösäkkää. Villakoirat sängyn alla oottaa saavat. Punaviini hoitaa kyllä oman tunnon haavat. Saanko toiveen esittää? Mua kaikki niin ärsyttää, kun sais edes hetken levähtää. Siis peruttaisko joulutää? Aidon puun virtaa hoitaa muovikuusi. Tukku kynttilät korvaa, LED-valosarja uusi. Harhaa kaikki kyllä olla saattaa, mut tuskin pikku feikki joulumaailmaa kaataa. Ei mua kiinnosta yhtään hössölys ja juoksutunnelman loihtikoon kanelin tuoksun. Jouluterveiset Facebookissa voin posta, lapsille peliaikaa aion lahjaksi ostaa. Saanko toiveen esittää? Mua kiire alkaa väsyttää, kun vois edes hetken levähtää. Siis peruttaisko joulutää? Aattoillan hämy kaupungin ylle hiipii. Jokin outo tunne vain selkäpiitäni kriipii. Miksi joulumieli ei minulle voisi jo tulla? Kaiken piti mun elämässä täydellistä olla. Yhtä äkkiä valtaa mut kumma onto olo. Sydämessäni huutaa ihmisen kokoinen kolo. Niin kuin suklaapukilla on mulla makea pinta. Mun on sisältä tyhjä, sekö on kiire?